Teitä varmasti kiinnostaa kuulla jotakin islamista. Sehän on tämän päivän puheenaihe meillä Suomessa ja vähän kaikkialla maailmassa. Tämä aihe on tietysti hyvin laaja ja eikä sitä ehdi yhdessä puheessa paljon käsittelemään, mutta kerron tässä kuitenkin yhtä sun toista. Noin 5 vuotta sitten meillä Tampereella erään kansainvälisen kokouksen jälkeen luokseni tuli eräs afgaani poika, joka halusi tavata pastoria, jotta hän voisi oppia kristin uskoa ja kääntyä kristityksi. Minä aloin pitämään sitten hänelle raamatun opetusta sillä seurauksella, että jonkin ajan kuluttua hän otti kasteen ja kääntyi kristityksi. Sitten vähän kerrassaan näitä ulkomaalaisia, nimenomaan islamin taustaisia henkilöitä tuli minun raamatun piirini. Siihen aikaan tämä vastaanottokeskus sijaitsi Tampereella. Se muutti myöhemmin Ruovedelle ja sitten viimeisimmäksi se on ollut muutaman vuoden Mäntässä. Ja pidin tätä raamatun opetusta aluksi muutamille henkilöille. Heitä tuli Iranista, Turkista, Irakista ja joistakin muistakin maista. Muutamia heitä oli siinä aluksi piirissäni, mutta he tulivat järjestään yksi toisensa jälkeen uskoon ja ottivat kasteen. Ja sitten heistä tuli meidän seurakunnan jäseniä. Ja nyt olen pitänyt 5 vuotta tätä raamattopiiriäni ja siinä on käynyt sitten vuosien aikana enemmän ja vähemmän näitä maahanmuuttajia ja heitä on sitten vuosien aikana tullut jonkin verran uskoon, ehkä noin 40 muslimia ja sitten olemme kastaneet heitä noin 30. Tässä muutama viikko sitten kastettiin 5 muslimia. Eräs afgaani poika, joka kastettiin siinä tilaisuudessa, niin hän oli niin iloinen, että hän kysyi minulta, että Martti, miten minun pitäisi olla tässä, kun minä olen niin iloinen? Tämä on ollut hyvin mielenkiintoinen työ. Ja kun aloitin tätä työtä, niin minulle kävi hyvin nopeasti selväksi se, että muslimeilla on tavaton määrä väärää tietoa asioista, kristinuskosta, eivätkä he tunne myöskään omaa uskontoaan. Ani harvat muslimit ovat koskaan lukeneet Korania. Osittain siitä syystä, että lukutaidottomuus on niin suurta islamilaisissa maissa, mutta myöskin sen vuoksi, että yleensäkin ihmiset eivät sitten ole kiinnostuneita lukemaan. Heillä on muutakin tehtävää elämässään. Ja sitten huomasin myöskin sellaisen asian, että kristityt tarvitsevat, uskovaiset tarvitsevat tietoa islamista, koska tämä on niin uusi asia meidän, uusi uskonto, uusi kulttuuri. Ja tehdäksemme työtä muslimien parissa, me tarvitsemme tietoa. Ja samoin huomasin, että se tieto, mitä julkisuudessa annetaan television tai radion kautta niin sanottujen asiantuntijoiden välityksellä, se on useimmissa tapauksissa hyvin pintapuolista ja suorastaan harhaanjohtavaa. Ja näistä monista seikoista johtuen sain sydämelleni tällaisen polttavan tarpeen alkaa kirjoittamaan kirjaa islamista.
niin Juudas mainitsee siellä kirjeensä kolmannessa jakeessa, että minulle tuli pakko kirjoittaa teille siitä pelastuksesta, joka on, tai siitä uskosta, joka pyhille on kertakaikisesti annettu. Ja minä sain tällaisen sisäisen vaikutuksen alkaa kirjoittamaan kirjaa. Ja kirjoitin tätä sitten muutaman vuoden, ja Aikamedia on kustantanut tämän kirjan Islamin Raamatun valossa. Ja tämä kirja sisältää, voi sanoa, että kaiken mitä sinä tarvitset islamista tietää. Tällaista kirjaa ei ole suomen kielellä olemassa, eikä tämän laajuista kirjaa, tämän sisältöistä kirjaa oikein tahdo löytyä edes englannin kielelle. Niitäkin olen tutkinut internetin välityksellä. Samoin minulla on kirjahyllyssäni useita englanninkielisiä kirjoja. Ja tässä mielessä niin tämä on erittäin hyödyllinen kirja. Minäkin opiskelen tätä jatkuvasti, vaikka olen kirjoittanut, sillä en minä muista kaikkea, mitä tänne kirjaan laitoin. Ja toivoisin, että kaikki kristillisten seurakuntien papit lukisivat tämän kirjan ja kristityt yleensä. Mutta tämä olisi tärkeää saada myöskin poliitikkojen ja opettajien, olkoon sitten lukion opettajia tai peruskoulun opettajia, saada heille tämä. Annoin opetushallituksen pääjohtajalle Pekka Iivoselle myöskin tämän kirjan tavatessani häntä Tampereella. Ja myöskin olisi tärkeää saada tämä, aion lähettää presidentille tämän kirjan ja kansanedustajille. Toivoisin, että myöskin muslimit lukisivat tätä kirjaa, koska tässä ei hyökätä halveksien tai pilaillen islamia ja Muhammedia vastaan, mutta tässä on asiallista tietoa siitä, mitä islam oikeasti on ja kuka Muhammed oli. Ja tätä tietoa vastaan on vaikea väittää, koska kaikki tämä, mitä kirjasta löytyy, on dokumentoitua tietoa islamilaisista lähteistä. Islamia ei voi ymmärtää, ellei tunne Raamattua. Kun nämä niin sanotut islamin asiantuntijat esittelevät islamia tuolla televisiossa, niin he voivat puhua islamin kulttuurista, islamilaisista taiteista ja sen kaltaisista asioista, mutta elleivät ihmiset tunne Raamattua ja historiaa, ja elleivät ihmiset usko siihen, että Raamattu on Jumalan lopullinen sana, niin ei ole mitään mahdollisuuksia ymmärtää islamia oikein. Tämä on se perusedellytys. Ja kun ajattelin tätä tilaisuutta, niin haluaisin ensin muutaman ajatuksen viivähtää siinä, mitä sinun on hyödyllistä ymmärtää islamista. Ensiksikin pidä islamin ideologia ja ihmiset, muslimit, erillään toisistaan. Me emme voi tulkita ja ymmärtää islamia sen perusteella, mitä me näemme muslimien elävän, koska muslimeja on laidasta laitaan, kaikissa yhteiskuntaluokissa. Heitä on maltillisia muslimeja, äärimuslimeja, sovinnollisia ihmisiä, ja on niitä, jotka ovat vain nimeltä muslimeja, mutta eivät ollenkaan tunne edes Korania. Ja oikea islam löytyy Koranista ja niin sanotusta sunnasta, perimäkirjallisuudesta, hadith-kirjoista. Niitä ei ole käännetty suomeksi, mutta niitä, jotka osaa englantia, niin voi internetistä löytää kaikki nämä hadith-kirjat. Ja täältä löytyy se oikea alkuperäinen islam. Ja samoin, niin kuin mainitsin, tästä perimätiedosta, sunnasta.
Ja samoin me emme voi kristin uskoakaan tulkita sen perusteella, kuinka kristityt elävät. En minä ole kristin uskon oikea ja lopullinen malli, etkä sinäkään ole. Oikea kristin uskon malli löytyy täältä Raamatusta, eikö niin? Jos haluat tietää, mitä kristin usko on, niin lue Jumalan sanaa. Ja ennen kaikkea katso, millainen Jeesus oli, mitä hän opetti. Sitten toiseksi, sinun on hyvä tietää se, että islam on antikristillinen harhaoppi. Allah ei ole Raamatun Jumala. Muslimit ovat kyllä koettaneet kaikensa väittäessään ja selittäessään, että Allah on sama kuin Raamatun Jumala Jahve. Tästä löytyy otteita myöskin Koranista, jolloin Muhammed lähestyy kristittyjä ja sanoi, että teidän Jumalanne ja meidän Jumalamme on yksi, palvokaamme vain häntä. Mutta Koranissa myöskin esitetään, että Allah oli arabien esi-isien Jumala. Ja kaikki tämä tieto löytyy tuolta minun kirjastani. Ja arabien esi-isien Jumala ei suinkaan ollut Jahve. Kun sinä luet Raamattua, niin sinä huomaat sieltä erään asian selvästi. Että Jumala valitsi Israelin kansan, Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin jälkeläiset sanansa välittäjiksi maailmalle. Jumala ilmaisi nimensä Moosekselle ja myöskin Abrahamille, ja hän valitsi nämä israelilaiset profeetat, jotka sitten omakätisesti tai kirjurin välityksellä kirjoittivat vanhan testamentin ja uuden testamentin. Ja sä huomaat täältä vanhasta testamentista ja myöskin uuden testamentin alkulehdiltä, että Israelin Jumalaa ei palveltu missään Israelin rajojen ulkopuolella. Näitä Israelin rajojen ulkopuolella palveltuja jumalia olivat Baal, Astarte, Kemos, Milkom, Tammus ja niin edelleen. Ja historia todistaa, että kaikkialla Lähi-idässä palveltiin aurinkoa, kuuta ja tähtiä, joista mainitaan myöskin vanhassa testamentissa, jolloin Israelin profeetat varoittivat kansansa palvelemasta tähtien joukkoja, kuuta, aurinkoa ja tähtiä. Allah ei ole Raamatun Jumala eikä kristittyjen Jumala, ja tästäkin asiasta on paljon sekannusta. Tiedän, että muun muassa Britanniassa ja Amerikassa jotkut kirkot ovat avanneet ovensa muslimeille heidän rukoushetkiänsä varten. Katselin kerran netistä, kuinka Englannin prinssi Charles esiintyi erässä suuressa moskeassa, jossa oli tuhansia muslimimiehiä. Hän lausuu sieltä saarnapöntöstä, mehän palvelemme samaa Jumalaa. Emme palvele. Islamin Jumala ei ole sama kuin kristittyjen Jumala. No, tästä voisin tietysti puhua paljonkin, mutta viittaan vain tähän. Jotkut ovat paheksuneet, muun muassa Ristinvoitto-lehdessä, kun oli arvosteluja tästä minun kirjastani, niin eräs nuori tyttö paheksui sitä, että minä leimaan islamin harhaopiksi. Mutta islam on suuri harhaoppi, joka kieltää Jeesuksen ristin kuoleman, Jumalan kolminaisuuden, ja kaikki nämä kristillisen uskon pääkohdat. Sitten kolmas asia, mikä sinun on hyvä tietää, on tämä. Että islamin päämäärä on alistaa suomalaiset islamiin.
Minä luen teille täältä Koranista suurasta 9, jakeen 29. Taistelkaa niitä kirjan ihmisiä vastaan. Siis kirjan ihmisillä tarkoitetaan Koranissa juutalaisia ja kristittyjä, joilla oli kirja, siis tämä Raamattu. Taistelkaa niitä kirjan ihmisiä vastaan, jotka eivät usko Allahiin, eivätkä viimeiseen päivään, siis jotka eivät ole muslimia. Eivät pidä kiellettynä sitä, minkä Jumala ja hänen profeettansa ovat kieltäneet, eivät siis noudata islamilaisia määräyksiä, eivätkä ota uskonnokseen totuuden uskontoa islamia. Meillä länsimaissa poliitikot, eivätkä myöskään ihmiset yleensä ymmärrä tätä, että islam ei ole vain sellainen harmiton uskonto, jota harjoitetaan jossakin moskeassa tai jossakin rukousnurkassa, vaan islamin päämäärä, ja se myöskin Koranissa ennustetaan, että se tulee voittamaan kaikki maailman uskonnot. Islam ei tule koskaan elämään rauhanomaisessa, niin kuin Neuvostoliiton aikana sanottiin, että rauhanomaista rinnakkaiseloa. Islam ei salli koskaan tasavertaista asemaa kristityille, sitten kun ne pääsevät valtaan. Jos tutkitte islamilaisia yhteiskuntia meidän ajassamme, niin tiedätte, että kristityt ovat kaikkialla alemmassa asemassa. He ovat toisen luokan kansalaisia. Heitä kutsutaan niin sanottuiksi tsimmeiksi, jotka saavat pitää oman uskontonsa ja harjoittaa sitä tarkkojen ja ankarien säädösten alaisuudessa. Jos ne niistä poikkeavat, he saavat suuria ongelmia. Islamin ja muslimien päämäärä on tuoda islam Suomeen. Se tuntuu meistä mahdottomalta tällä hetkellä, kun meillä on vain muutamia kymmeniä tuhansia, joka tapauksessa alle 100 000 muslimia Suomessa. Mutta Britanniassa esimerkiksi David Pawson kirjoitti kirjan Islamin haaste, jossa hän tuo esille tämän profetiansa, että Britannia tulee olemaan ensimmäinen eurooppalainen maa, jonka muslimit ottavat. Ja nyt on jo suuria vaikeuksia Englannissa, koska muslimeja on niin paljon, he odottavat vain sitä aikaa, jolloin heitä on enemmistö, jolloin he voivat kaapata vallan ja nujertaa kristityt. Englannissa on useita alueita jo, joille muslimien väestö on keskittynyt asumaan. Muun muassa Bradfordissa ja Birminghamin seudulla, jossa he vaativat itselleen autonomiaa, siis oikeutta elää islamilaisen sarjan mukaan. Me emme noudata enää englantilaista lakia, me noudatamme sarjaa. Siihen meillä on oikeus, koska sarja on Jumalan Allahin laki. Ja nämä pakanoiden ja uskottomien kafirien säätämät lait Euroopassa, ne eivät päde Allahin lain rinnalla. Ja monissa muissa Euroopan maissa, Ranskassa, Saksassa, Hollannissa, Belgiassa, Italiassa, Kreikassa, Espanjassa on suuria ongelmia tänään. Kun aika joutuu, niin me tulemme näkemään tämän asian myöskin Suomessa, ellei Jeesus tule sitä ennen. Tässäkin voisi puhua, minä vähän palaan tähän asiaan kohta, mutta sitten neljäs kohta, mitä sinne on hyvä tietää islamista, on se, että Suomen seurakuntien on herättävä tässä asiassa ja otettava
haaste vastaan. Meidän sota-asemme eivät ole lihallisia. Me emme sodi muslimia vastaan. Muslimit ihmisinä eivät ole meidän vihollisiamme. Joku saattaa luulla, että minulle sanoi kerran eräs sanomalehden toimittaja, että kun sinä kirjoittelet niin aggressiivisesti lehtiin noista asioista, niin he ovat sulkeneet minulta mielipidepalstan toistaiseksi. Mutta en minä ole muslimien vihollinen. Minä olen auttanut monia maahanmuuttajia sekä taloudellisesti että olen kirjoittanut heidän puolestaan maahanmuuttoviranomaisille. Niitä on kymmeniä muslimia ja uskoon tulleita muslimia, joiden hyväksi olen kirjoittanut lausuntoja ja he ovat saaneet maassaololuvan. Minä koitan auttaa heitä ja muslimit Tampereella tietävät, että minä en ole heidän vihollisensa. Ja me emme saa pitää muslimia vihollisinamme, mutta islamin ideologia, se on harha oppi, vaarallinen oppi. Ja meidän on otettava tämä haaste vastaan ja alettava rukoilemaan, että me voisimme voittaa muslimia Jeesukselle. Voitteko sanoa aamenen tähän? Hyvä, olette hereillä. Ja Herra on auttanut meitä Tampereella, niin kuin mainitsin, muutamia vuosia sitten. Meillä ei ollut seurakunnassa ketään muslimia. Ja vaikka pidettiin tällaisia kansainvälisiä tapahtumia muutaman kerran vuodessa, johon näitä maahanmuuttajia tuli runsaan määrin, mutta näiden tapahtumien välillä ei ollut sitten mitään sellaista opetustoimintaa ja siitä ei sitten tullut myöskään näkyviä tuloksia. Mutta nyt Jumala on auttanut niin, että tämä työ on tällä tavoin kantanut hedelmää, vaikka se on tietysti vielä vähäistä. Mutta monissa Suomen suurimmissa seurakunnissa ja paikkakunnilla, joissa muslimia asuu, seurakunnat ovat ottaneet tämän haasteen vastaan. Ja teilläkin täällä Joensuussa on maahanmuuttajia. Jumala siunatkoon teitä, että nämä ihmiset löytäisivät tien seurakuntaan. Ja sitten kun muutama sana tästä, nyt puhun sellaista asiaa, että tämä ei ole suoranaisesti niin kuin hengellistä, mutta meidän on hyvä olla tietoisia vähän näistä muslimien taktiikoista, jotta ymmärtäisimme asennoitua näihin asioihin oikein. Sitten lopuksi puhun jotakin seurakunnan työstä vielä. Ensiksikin, kun Koranissa opetetaan ja tässä islamilaisessa ideologiassa opetetaan, että islam on lähetysuskonto, jonka päämääränä on saattaa koko maailma islamin alle, sarjan alle, niin nyt muslimijohtajat ymmärtävät sen, että islam ei tule voittamaan maailmaa pelkästään sillä, että he saarnaavat internetissä, taikka omissa moskeijoissaan jossakin Irakissa tai Saudi-Arabiassa. Islam voittaa tulee leviämään maailmassa ainoastaan maahanmuuton kautta. Ja sen tähden, kun minulta kysyttiin ensimmäisen kerran tästä radiossa tästä asiasta, minä en osannut vastata tähän kysymykseen, mutta nyt minä kyllä olen melko varma siitä, että nämä terroristijärjestöjen johtajat, joiden joukossa on myöskin korkeasti koulutettuja imameja, niin he ovat ymmärtäneet tämän taktiikan. Ja säälimättä alkaneet nämä mellakat ja sisällissodat ja vallankumoukset saadakseen kansan lähtemään Eurooppaan. ISIS, Boko Haram, Al-Qaida, mitä näitä muslimiveljeskunta Egyptissä, he ovat näiden asioiden takana.
Ja kansa on saatu lähtemään Eurooppaan miljoonittain. Mutta niin kuin, ja tämä aiheuttaa länsimaisille yhteiskunnille suuren taloudellisen haasteen, mutta tietysti monia muita asioita. Mutta niin kuin sanoin, niin älkää me vihatko maahanmuuttajia. Minäkin olen asunut ulkomailla ja ymmärrän näiden maahanmuuttajien ongelmia. He eivät osaa kieltä, eivätkä nämä kaikki Suomeen tulleet ole potentiaalisia terroristeja. Kuule, minä olen tavannut ani harvoja muslimia, jotka rakastavat islamia. Useimmat ovat kurkkua myöten täynnä islamilaista ideologiaa. He ovat nähneet, kuinka heidän perheen jäseniään on tapettu Allahin nimessä, islamin nimissä. Ja monet, jotka tulevat tänne, he ovat pelkojen vallassa. He näkevät painajaisunia näistä taisteluista, jotka ovat riehuneet heidän kotikylissään. Heillä on vatsavaiva, on haavoja. Heillä on henkisiä ongelmia, he joutuvat käymään psykiatrilla. Monet ovat yrittäneet itse murhaa pelätessään sitä, että heidät lähetetään täältä takaisin islamilaiseen maahan. Jos heidän nimensä on jossakin poliisin kirjoissa, se tietää melko varmaa hengestään pääsemistä. Ja muslimit ovat, nämä maahanmuuttajat ovat iloisia, jos me osoitamme ystävällisyyttä heitä kohtaan ja kutsumme heitä kylään ja puhumme heille. Ja he ovat hyvin avoimia kuuntelemaan evankeliumin sanomaa. Eräskin meidän seurakunnassa on kielikurssi maahanmuuttajille. Ja tässä jokin aika sitten tapahtui tämmöinen hauska tapaus, kun tämä kielikurssi alkaa kello 18. Ja minun raamattupiirini alkaa kello 16. Ja tämä poika tuli sinne kello 16 aikaan. Ja hän ihmetteli, se on siellä yläkerrassa vanhemmistohuoneessa se kielikurssi ja minun raamattupiirini. Ja hän tuli sinne 2 tuntia aikaisemmin. Hän ihmetteli, että miksi minä täällä olen, kun se kielikurssi alkaa vasta kello 18. Niin siellä olikin paikalla tämä raamattupiiri. Minä en ollut silloin paikalla, mutta siellä oli näitä toisia poikia. Ja sitten minun tulkkini, iranilainen veli, niin hän sanoi, että jää tänne meidän raamattupiiriin pariksi tunniksi. Ja hän jäi sinne raamattupiiriin. Seuraavalla viikolla hän tuli kello 16. Ja sitä seuraavalla hän alkoi käymään sinne raamattupiirissä. Ja hän ehti käymään ehkä 4-5 kertaa sinne. Hän kuunteli hyvin halullisesti evankeliumin sanomaa. Sitten hän kysyi minulta erään kerran hyvin, hyvin uteliasta, kuule, onko se totta, että saa ihan kaikki sen elämän, kun uskoo Jeesukseen? Halleluja! Ja sitten neuvoi hänelle, millä tavalla tullaan uskoon. Ja nyt hänet kastettiin viime kerralla. Hän on elävässä uskossa tämä poika. Hän kertoi tämän tarinansa meille. Ja sitten tähän islamin leviämiseen taktiikkaan kuuluu myöskin tämmöinen ideologinen aivopesu, joka tarkoittaa sitä, että muslimien tavoitteena on päästä mediaan. Ja kun he pääsevät mediaan, niin he haluavat antaa mahdollisimman myönteisen kuvan islamista, rauhan uskontona, suvaitsevaisena uskontona, oikeudenmukaisena, ihmiskunnan alkuperäisenä uskontona ja niin edelleen. Ja te tiedätte, että nykyisin median ovet ovat avautuneet muslimille. He saavat esitellä siellä, miten somalinuoret opettavat suomalaisia suvaitsevaisuudesta. Vaikka Somaliassa on kristittyjen osa
eräs niitä kaikkein pahimpia maailmassa. Sitten kolmanneksi muslimit haluavat päästä sisälle politiikkaan. Kun he pääsevät siihen, he alkavat vaikuttaa suomalaisiin lakeihin. Muslimeille on saatava lisää moskeijoita, lisää apua muslimikansoille Suomessa ja niin edelleen. Islam on tunnustettava Suomen viralliseksi uskonnoksi toisten rinnalla ja islamin arvosteleminen on saatava rangaistavaksi. Tätä on ehdotettu YK:ssa jo joitakin vuosia sitten, ja nyt viimeksi muutama viikko sitten Britanniassa muslimikansanedustajat esittivät tätä, että islamin arvostelemisesta on säädettävä rangaistus. Tämä odottaa meitä, jos tämä kehitys jatkuu. Sitten pelon ilmapiirin luominen. Islamilaiseen taktiikkaan kuuluu, niin kuin täällä suurassa 8 jakeessa 12 sanotaan, että minä panen pelon heidän sydämeensä. Minä asetan pelon uskottomien sydämeen. Hakatkaa poikki heidän kaulansa ja raajansa. Ja sitten suurassa 17 jakeessa 60. Me näytimme sinulle käskysi ja esitimme kirjoitun puun Koranissa vain koetukseksi ihmisille. Me koetamme saada heidät pelkäämään. Ja tämä on kaikkialla islamilaisessa maailmassa tämä pelon ilmapiiri. Ihmiset eivät uskalla arvostella islamia, puhua siitä julkisesti mitään kriittistä. Ja islamin hylkääminen on kuoleman rikos. Ja myöskin tämä pelon ilmapiiri halutaan tuoda myöskin tänne länsimaihin, ettei kukaan uskaltaisi puhua, kukaan ei saa arvostella islamia. Se on hyväksyttävä sellaisenaan. Ja minä tiedän, että nämä monet maahanmuuttajat haluaisivat kääntyä kristityksi, mutta he pelkäävät. Mitä tapahtuu, jos minä käännyn? Eräskin mies, afgaanimies, joka kastettiin viime kesänä, hän luki raamattua useita vuosia. Ennen kuin hän tuli sitten minun raamattupiiriin, niin hän sanoi minulle kerran, että olen Martti, minä olen kulkenut pitkän matkan. Pitkä matka islamista, vapautua niistä islamilaista harhaopeista ja siitä pelosta, millä ihmisiä uhataan. Jos täällä muslimi kääntyy kristityksi, voi olla, että sieltä lähetetään Afganistanista tai jostakin maasta joku tappaja sinun peräsi tänne. Tai jollakin tekosyyllä tyttöihminen saadaan tapaamaan sinne kotimaahansa sukulaisia tai muita, ja sinne hän jää, ei tule koskaan takaisin. Jokin aika sitten kastettiin seurakunnassamme eräs tällainen nuori tyttö, ja minä tunnen näitä muitakin. Ja eräs pappi sanoi minulle kerran, että uskaltaako näistä asioista puhua julkisesti. Minä sanoin hänelle, että kuule, jos me emme uskalla puhua julkisesti, niin me teemme karhun palveluksen Suomen kansalle. Me elämme nyt vapaassa maassa. Meidän ei tarvitse eikä pidä pilkata Muhammedia, eikä islamia, eikä muslimeja, mutta me elämme vapaassa maassa ja meillä on oikeus ajatella omilla aivoillamme. Eikö niin? Myöskin on hyvä ymmärtää tätä pelkoa, joka islamissa vaikuttaa. Ja sitten viidenneksi tämä uskonnollinen propaganda, johon kuuluu islamin ylistäminen, kristinuskon ja raamatun mollaaminen ja niin edelleen. Mutta meillä on nyt seurakuntana ja uskovina ihmisinä, niin meillä on tällainen suuri
suuri haaste olemassa, että miten me tavoitamme näitä ihmisiä. Ja minä olen pannut sen asian merkille, että kaikkein, että tässä on hyvin tärkeää se, että löytyisi henkilöitä, jotka pystyisivät opettamaan Raamatun asioita näille muslimeille. Heillä on tavaton määrä ennakkoluuloja ja vääriä käsityksiä. Raamattu on väärennetty. Jeesus ei ole Jumalan poika. Jeesus ei kuollut ristillä. Islam on lopullinen ihmiskunnan uskonto. Muhammed on lopullinen profeetta. Ja kaikkia tällaisia. Ja nämä ovat ikään kuin sellaisia linnoituksia ihmisten mielissä, jotka estävät heitä vastaanottamasta totuutta. Mutta minäkään en ole näitä maahanmuuttajia ja näitä poikia ja naisia, jotka käyvät minun piirissä. Minä olen koettanut heitä väkisellä käännyttää. Minä puhun heille, selitän heille Jumalan sanaa. Ja he tulevat melkein järjestään sitten uskoon, kun he kuulevat pikkuhiljaa. Jumalan sanassa on voima, niin kuin Paavali sanoi, että meidän sota-asemme eivät ole lihallisia, mutta ne ovat voimallisia hajottamaan maahan kaikki järjen päätelmät ja saattamaan jokaisen ajatuksen kuuliaiseksi Kristukselle. Jumalan sanassa on valo, joka valaisee ja joka saavuttaa ihmisten sydämet. Mutta sen minä olen kyllä pannut merkille myöskin, että ei minulla ihmisenä ole mitään mahdollisuuksia heidän suhteen. Ei jotakin sellaisia vippaskonsteja, joilla minä käännyttäisin heitä. Ei ole. Ja aina kun minä menen tuonne Raamattupiiriin ja opetan heille näitä asioita, niin minä koen, että täytyy rukoilla, että Herra auttaisi. Ja usein meidän muslimit tuntevat sitten sisimmässään, niin kuin yksikin poika sanoi, että täällä on erilaista kuin moskeassa. Moskeassa huudetaan ja kuolemaa Amerikalle ja kuolemaa kristityyliä. Vihan henki oikein, jos me kuljet jossakin tuolla islamilaisessa maassa, jossa on tuota moskejan sieltä minareitista ja kova äänistä kuuluu näitä saarnoilla oikein tunnet, että miten semmoinen vihan henki lähtee sieltä. Mutta kun ne tulevat kirkkoon, jossa lauletaan kauniita lauluja, ihmiset istuvat kiltisti siellä ja hymyilevät, he tuntevat, että ei tämä mitään väärää ole. Täällä on hyvä olla, minä tulen toistekin tänne. Nyt me elämme tällaista, niin minun piti vielä kertoa teille siitä, että kun joskus olimme vaimoni kanssa vähän yli 40 vuotta sitten tuolla Marokon Saharassa ja siellä tutustuin islamiin ensimmäistä kertaa, niin sitten ajattelimme joskus, että kun pääsemme eläkkeelle, niin ehkä lähdemme sitten tuonne johonkin muslimimaahan asumaan joksikin aikaa ja tekemään lähetystyötä siellä. Mutta nyt lähetyskenttä on tullut meille tänne. Ja toistaiseksi nyt en ole lähtemässä mihinkään, vaan pidän tätä toimintaa yllä täällä Suomessa. Ja sitten kun ajattelin tätä helluntaipäivää, Jeesus sanoi näin, että kun Pyhä Henki tulee teihin, niin te saatte voiman olla minun todistajani Jerusalemissa, Juudeassa ja aina maailman ääriin asti. Ja meillä on tämä suuri lähetyskenttä, että te olette kuulleet ja lukeneet lehdistä, miten islamilaisissa maissa tapahtuu paljon uskoon tulemisia. Tämä on semmoinen kummallinen, semmoinen paradoksaalinen ilmiö, että monissa näissä islamilaisissa maissa ihmiset ovat kyllästyneitä islamiin ja he internetin tai sitten satelliittiohjelmien välityksellä kuulevat evankeliumia ja tulevat uskoon. Iranissa on meneillään suuri herätys.
Ja muun muassa Saudi-Arabiassa on ihmisiä tullut uskoon, ja Jemenissä, Egyptissä ja eri maissa. Mutta sitten näemme tämän toisen puolen. Länsimaalaiset ovat kyllästyneet kristinuskoon. Tai oikeastaan siihen, että he eivät ole koskaan tulleet tuntemaan todellista kristinuskoa. Ja he ovat kääntymässä islamiin. Islam on samalla tavalla suosiossa niin kuin homous tänä päivänä. Niitä tulee tuutin täydeltä. Mutta meillä on tämä lähetyskenttä, veljet ja sisaret, Suomessa. Ja koko seurakunnan tulisi olla mukana tässä. Kun minä viime vuosina, milloin olen puhunut tuolla meidän seurakunnassa, niin tämä asia on tullut minulle niin tuoreeksi, että koko seurakunnan tulisi olla niin kuin yhtenä miehenä ja yhtenä naisena tekemässä Jumalan valtakunnan työtä. Eikö niin? Voitteko sanoa aamenen tähän? Oletko sinä muuten Mantsisen poika? Sä oot ihan isäs näköinen. Minä tunnen Tuomo isä hyvin. Mutta se on Jumalan henki, joka innoittaa meitä tähän. Ei kaikista ole välttämättä Raamatun opettajiksi edes ja muslimien opettajaksi, mutta me voimme olla kaikki mukana tässä työssä yhtenä miehenä. Kotimaan työssä, mitä sitten onkaan. Ja se on se henki, mikä luo tämän ilmapiirin. Ja kun aikanaan luin Charles Finnin kirjoista, Charles Finney kirjoitti, hän eli silloin 1800-luvun loppupuolella, niin hän kirjoitti tämmöisenkin kirjan kuin Voima korkeudessa. Se käännettiin suomeksikin joitakin vuosia sitten, en tiedä onko tässä joku lukenut sen kirjan. Ja onko muuta joku lukenut? Ei, sinä olet lukenut. Ja Charles Finney kysyy siinä kirjassaan näin, että mikä on se voima, jonka Jeesus lupasi ihmisille, opetuslapsille. Ja hän sitten antaa siihen vastauksen, että tämä voima ei ollut niinkään siinä, että ihmiset saavat armolahjoja, kielillä puhumista ja niin edelleen. Nämä kaikki ovat tärkeitä asioita. Mutta se voima tarkoitti sitä, että apostolit saivat voiman vaikuttaa ihmisissä pelastuksen tarvetta. He saivat voiman aiheuttaa hengellistä liikettä siellä, missä he olivat. Tämä on se voima. Ja kun me ajattelemme Jumalan sanan julistajina, minäkin omaa elämääni, taikka sinä kristittynä, niin ymmärrämme, että tarvitsemme tätä voimaa. Eikö totta? Paljon enemmän, että paikkakunnalla syntyisi liikettä ja siellä, missä me liikumme, niin syntyisi liikettä. Mutta usein käy kuitenkin niin, että meillä ei ole sitä voimaa ja meillä ei ole mitään otetta ihmisiin. He kuuntelevat meitä ja olemme työpaikalla tai jossakin. Meillä ei ole mitään otetta ihmisiin. Charles Finney pelkäsi joskus, kun hän saarnasi. Onko teissä joku tutkinut Charles Finneyn elämänkertaa? Hyvä, että pastori tutkii noita. Hyvä. Charles Finney oli tämmöinen ehkä kaikkien aikojen voimakkain herätyssaarnaaja. Niin hän sanoi, hänen elämänsä aikana noin 500 000 ihmistä tuli kristityksi ja pelastui. Mutta hän sanoi, että niin, joissakin tapauksissa kokonaiset kaupungit kääntyivät. Ajatellaan, kahdeksan saattoi tapahtua ja 80% kaupungin väestä tuli uskoon. Kapakat suljettiin, elokuvateatterit suljettiin, kun ne ei ollut enää kävijöitä. Viinakaupat, kaikki. Tällainen valtava maaginen vaikutus oli hänellä ihmisiin. Hän sai tämän pyhän hengen kasteen.
Ja sitten hän sanoi, että jossakin joinakin kertoina, niin minä huomasin, että minulla ei ole mitään otetta ihmisiin. Ja hän pelkäsi, että tämä voima oli lähtenyt hänestä, niin kuin aikanaan Saulista ja Simpsonista. Ja hän meni metsään rukoilemaan. Oli siellä yleensä 3 päivää rukoili, kunnes hän tunsi, että se voima on tullut taas hänen päällensä. Halleluja. Tätä me tarvitsemme. Rukoilla, että tämä voima tulisi meidän päällemme. Jumalan hengen voima.